Morista. Mä oon taas hääräilemässä noitte takavalojen kanssa. Mä kävin marketissa katus, kun mä kattelin näitä näin takaperuutusvaloja, niin tää on vähän niinku pitkät ja lyhyet täällä näin. Ja tää kanta on sitten tämmönen. Joo, siinä ei kovikaan ihmeellistä heijastinpintaa tossa on. Ja kun on pimeälläkin peruuttanut, niin ei siellä oikein. Se on niinku tonttu perseeseen ja kattelis saatana. Pimeetä on kuin ryssä helvetis. Niin tässä on samanlainen kanta. Ihan samanlainen, kato, eikö se? Mut nää onkin ledit. Juu, nää tulee ampumaan se valo suoraan taaksepäin. Sit niinku lisää pitkät saatanat on taakse, kuulet. Silloin kun peruuttaa, niin rupee olemaan kirkasta. Toivotaan ainakin. Katsotaan kuinka käy. Se on moro.